kaikki. Minä olen Enni Meriranta, kuluttajaliiton lakimies. Ja mä oon Tari Kahsanula, Suomen vuokranantajat ry:n päälakimies. Sekä Suomen vuokranantajat että me kuluttajaliitolla tarjoamme asumiseen liittyvää neuvontaa. Ja tämän vuoksi olemmekin ottaneet meillä usein toistuvia ja ehkä vaikeitakin kysymyksiä ja ajattelimme, että käydään niitä läpi teidän kanssa. Sekä me kuluttajaliitolla että Suomen vuokranantajat saadaan viikoittain monia kymmeniä kysymyksiä siitä, että mitä vuokrasuhteessa kannattaisi tehdä. Me ollaan molemmat poimittu täältä kysymyksiä, jotka ehkä toistuvat usein tai ovat muuten hieman hankalia. Ja ajateltiin, että käydään niitä hieman läpi tänään. Mulla tässä ensimmäisenä on kysymys vuokranantajalta ja se kuuluu näin. Olen vuokranantajana ensimmäistä kertaa ja olen löytänyt itselleni mahdollisen vuokralaisen. Mitä minun tulisi tietää, kun alamme sopimusta kirjoittamaan? Joo, mä voisin jakaa tämän vaikka kolmeen eri vinkkiin. Eli ihan ensimmäiseksi niin varmistaa vuokralaisen henkilöllisyyden ja sitten maksukyvyn. Katsoa luottotiedot, onko siellä jotain häiriöitä ja sitten tarvittaessa pyytää vaikka palkkatietoja. Toinen tosi tärkeä asia on tehdä kirjallinen vuokrasopimus ja siihen kirjalliseen vuokrasopimukseen kaikki vuokrasuhteen kannalta merkittävät ehdot, muun muassa vuokrasuhteen kestoon ja vuokran määrään liittyen. Tähän löytyy apua esimerkiksi meiltä Suomen vuokranantajilta, niin me tarjotaan vuokrasopimuspohjia vuokranantajille, eli meidän jäsenet saa juristien laatimana nämä pohjat käyttöönsä, niin ei tarvitse sitten itse muistaa kaikkia tärkeitä kohtia. Ja kolmantena vinkkinä ehkä tähän kohtaan tosi tärkeä on myös tehdä yhdessä kuntotarkastus, eli selvitetään, missä kunnossa kohde on, kuvataan, videoidaan, vaikka nykyaikana on todella helppo älypuhelimella ottaa koko asunnosta video, niin sitten jää siitä jälki, että missä kunnossa vuokrakohde on ollut vuokrasuhteen alussa, niin jos joutuu sitten jotain erimielisyyksiä selvittämään jälkikäteen, niin on helppoa molemmille osapuolille. Joo, kuvat hyvää talteen. Kyllä, just näin. Seuraavana täällä listalla oli tällainen, että tuleva vuokraisäntäni pyytää minulta 4 kuukauden vuokraa vastaava vakuutta. Tämä tuntuu melko paljolta. Kannattaisiko tämmöisestä asiasta neuvotella? Kyllä ehdottomasti kannattaa ihan jo senkin takia, että laissa on säädetty maksimiksi 3 kuukautta, joten sitä suurempaa määrää ei voi ottaa vuokravakuutta. Aivan. Ja sen lisäksi vielä totta kai niin vakuus voi olla jotain muuta, että se voi olla esimerkiksi takaus. Että kannattaa neuvotella, koska vaihtoehtoja on. Seuraavaksi me löydettiin meidän kysymyslaatikosta tämänlainen kysymys. Vuokrasin asunnon toiselta paikkakunnalta ilman, että kävin sitä katsomassa. Asunnon kunto on kaukana siitä, miltä se näytti kuvissa. Seinät ja lattia ovat todella huonossa kunnossa ja asunnossa haiseekin tunkkaiselle. Mitä voin tehdä? No aivan ensimmäiseksi tietysti kannattaa ilmoittaa vuokranantajalle tästä, eli kertoa niistä puutteista, mitä siellä havaitsee mahdollisimman nopeasti. Mutta sitten jos tilanne on oikeasti niin, että siellä se kunto on olennaisesti ja selkeästi heikompi kuin mitä sitä sopimusta tehtäessä on annettu ymmärtää, niin viime kädessä sitten vuokralaisella voi olla mahdollisuus purkaa se sopimus tällä perusteella, eli jos ei ole vuokrakohde siinä kunnossa, kun on annettu ymmärtää. Toki suositellaan aina, että vuokrasuhteen alkaessa niin menisi käymään katsomassa sitä huoneiston kuntoa. Ja yksi vaihtoehto tietysti on, jos itse on toisella paikkakunnalla, että jos on vaikka sukulainen tai joku muu sillä asunnon paikkakunnalla, joka voisi sitten käydä katsomassa sen huoneiston ennen vuokrasuhteen alkua, niin vältyttäisiin tämän kaltaisilta erimielisyyksiltä. Ja seuraavana olisi taas vuokranantajalta kysymys. Eli olen vuokranantaja, sain kuulla naapureilta, että vuokraamassani asunnossa järjestetään lähes joka yö railakkaita juhlia. Voinko käydä omilla avaimillani asunnossa katsomassa, missä kunnossa asunto on? Kyllä, hyvä kysymys. Vuokranantaja pitää asunnon kunnon valvomiseksi päästää asuntoon, mutta tästä tulee sopia vuokralaisen kanssa. Eli pitää sopia se tapaamisaika semmoisen, että vuokralaiselle sopii. Ja omilla avaimilla ei siis ilmoittamatta missään nimessä voi toisen kotiin mennä. Ja viime kädessä sitten, jos se vuokralainen ei tähän suostu eikä neuvottelut millään tavalla etene, niin pitkän polun kautta voi sitten viime hädässä virka-apua saada poliisilta. Just näin, eli lyhyesti, kunhan sopii etukäteen vuokralaisen kanssa. Ehdottomasti. Seuraavaksi tämmöinen kysymys.
Vuokranantajani ilmoitti, että koska hänen asuntolainansa korko on noussut, tulee minunkin vuokrani nousemaan samassa suhteessa. Onko ainoa vaihtoehtoni muuttaa pois? No, vuokran korotuksesta ensinnäkin on todettava se, että se menee vuokrasopimukseen kirjatun korotusehdon mukaisesti. Eli vuokranantaja ei voi itse vuokrasuhteen aikana näitä korotuksia päättää, eikä myöskään tämmöinen vuokranantajan sijoitusasuntolainan koron nosto ole mikään peruste suoraan nostaa vuokraa. No, sitten välillä saattaa tulla sellaisia tilanteita, että se vuokrasopimuksessa sovittu vuokra jostain syystä jää käyvästä vuokratasosta jälkeen, ja silloin vuokranantajalla on toki oikeus esittää muutoinkin vuokran korottamista kuin vain siihen sopimukseen perustuen. Ja sitten hyvän vuokratavan mukaisesti niin tämmöinen korotusesitys pitäisi tehdä 6 kuukautta ennen kuin tämä korotus tulisi voimaan, ja mikäli sitten vuokralaisen kanssa ei neuvotteluteitse päästä yhteisymmärrykseen siitä sopivasta käyvästä vuokratasosta, niin silloin vuokranantaja sitten voi irtisanoa sen vuokrasopimuksen, jolloin toki vielä normaali irtisanomisaika tulee sovellettavaksi. Aivan, eli pääsääntöisesti 6 kuukautta. Juuri näin, joo. Ja seuraavana olisi sitten vuokralaiselta tullut kysymys, eli asun vuokralla ja jääkaappi hajosi itsestään. Pitääkö minun vai vuokranantaja nostaa uusi? Joo. Tämä on jälleen kerran asia, mistä voidaan sopimuksella sopia, että miten se niin kun huolto, kunnossapito, vastuu jakautuu vuokralaisen ja vuokranantajan välillä. Mutta jos mitään ei ole sovittu, niin silloin tämmöinen tavanomainen kuluminen on vuokranantajan vastuulla. Ja sitten katsotaan jääkaappi, että jos se on tälleen tavanomaisessa käytössä ollut ja on ehkä jo vähän iäkkäämpi ja on ollut siellä asennossa silloin, kun asunto on vuokrattu, niin silloin se olisi vuokranantajan vastuulla huolehtia siitä, että siellä on toimiva jääkaappi. Ja jälleen yksi vuokranantajan kysymys, joka kuuluu näin. Vuokralaiseni ilmoitti minulle, että asuntoon leijailee kummaa hajua. Mitä minun vuokranantajana pitäisi tehdä? Joo, no tulee muistaa ensin, että suhteessa vuokralaiseen, niin vuokranantajahan vastaa siitä huoneiston kunnosta, eli ilman muuta pitää alkaa selvittää, että mistä tämä haju johtuu. No sitten jos on kyse tämmöisestä normaalista kerrostaloasumisesta, niin sitten siellä on se asunto-osakeyhtiö, taloyhtiö, joka vastaa sitten niiden rakenteiden ja ilmanvaihdon toimivuudesta, eli vuokranantajan kannalta, niin yhteys sitten välittömästi sinne asunto-osakeyhtiön isännöitsijään, että mitä asialle pitäisi tehdä. Joo, ja kunnalliselta terveystarkastajaltahan voi sitten pyytää lausuntoa siitä sisäilman laadusta ja selvittää sitä kautta tarkemmin. Joo, tämä oli tosi hyvä lisäys, eli sieltä voi sitten tulla vaikka korjauskehotus. Ja sitten viime kädessä, jos siellä sitten on jotain vaikka sisäilmaongelmia, joka aiheuttaa vuokralaiselle tämmöistä ilmeistä terveysvaaraa, niin sitten voi tulla kyseeseen se vuokrasopimuksen purkaminen tällä nojalla. Eli tietysti kenenkään ei tarvitse semmoisessa asunnossa asua, joka terveyshaittaa aiheuttaa. Ja seuraavana kysymyksenä olisi tämmöinen itse asiassa aika yleinen kysymys, ymmärtääkseni myös teillä ja niin myös meillä. Eli tässä vuokralainen kysyy, että vuokrasopimukseni on vuoden määräaikainen. Olen asunut asunnossa nyt 6 kuukautta, mutta löysin halvemman asunnon samalta kadulta. Miten pääsen irti tästä asunnosta? Joo, oot oikeassa. On tosi yleinen kysymys. Ja lähtökohtaisestihan määräaikainen vuokrasopimus on määräaikainen, eli se päättyy silloin, kun siihen sopimukseen on merkitty. Sitten on tämmöisiä tiettyjä poikkeuksellisia elämäntilanteita, joissa voidaan päättää vuokrasopimus aikaisemmin, kuten on esimerkiksi muutto toiselle paikkakunnalle, koulun tai työn tai terveyteen liittyvät syyt, mutta tällöinkin saattaa tulla sitten vahingonkorvausvastuu siitä jäljelle jäävästä ajasta. Joo, ja toki sitten ihan niin kuin näin lain ulkopuolelta, niin neuvottelu on aina yksi vaihtoehto, eli vuokranantajalle voi ehdottaa vaikka, että hei, voitaisiko päättää yhteisellä sopimuksella tämä jo aikaisemmin, jos siitä vaikka tarjoaisi sitten vaikka 1 kuukauden korvauksen vuokranantajalle. Eli kannattaa aina muistaa, että laissa on tietyt määräykset, mutta yleensä neuvottelut on aina mahdollisia myös osapuolten kesken. Kyllä. Esimerkiksi tuoda siihen uusi vuokralainen, ettei tule mitään vuokrakattoa. Juuri näin. Esimerkiksi näin. Toinen hyvin, hyvin tyypillinen kysymys koskee vuokravakuutta. Muuttopäivän jälkeen huomasin, että parkettilattiassa on valtavia reikiä ja kaapin ovet repsottavat. Voinko käyttää vuokravakuutta korjauksiin? Joo, tässähän tullaan siihen hyvin perinteiseen kysymykseen tästä tavanomaisesta kulumisesta. Eli jos on tämmöisiä pieniä pintavaurioita, mitkä voidaan katsoa tavanomaiseksi kulumiseksi, niin silloin ei ole vuokranantajalla oikeutta siitä
periä mitään korvausta vuokralaiselta. Eli tavanomaista kulumista voisi olla semmoinen kohtuullinen määrä esimerkiksi taulun kiinnittämisestä aiheutuneita jälkiä tai vaikkapa huonekalujen aiheuttamia pieniä painaumia lattiaan. Mutta sitten jos on tämmöisiä niinku selkeitä, isompia jälkiä, niin silloin ei ole enää kyse tavanomaisesta kulumisesta ja silloin sitten vuokraantajalla on oikeus siitä vakuudesta pidättää semmoinen kohtuullinen korvaus, eli se mikä sitten oikeasti vastaa sitä todellisuudessa aiheutunutta vahinkoa. Joo, ja tässä jälleen kerran, mistä aiemmin puhuttiin, että olisi hyvä dokumentoida, missä kunnossa se asunto on silloin, kun siihen muutetaan sisään, niin se helpottaa tämmöisiä tilanteita valtavasti. Eli sanoisitko, että kaapin ovet eivät saa repsottaa? No joo, ei jos ei saisi niinku vuokralaisen oman toiminnan johdosta, niin kaapin ovet kyllä irtoilla, että se ei ole tavanomaista asumista se, että kaapin ovet lähtee irti. Joo, juuri näin. Jos näiden kysymysten jälkeen asumiseen liittyvät asiat jäivät vielä askarruttamaan, voit aina olla yhteydessä Kuluttajaliiton asumisneuvontaan. Meillä saa puhelimitse ja chatin kautta maksutonta neuvontaa koskien asumista. Meillä voi olla yhteydessä vuokranantajat sekä vuokralaiset. Ja lisäksi me annetaan neuvontaa myös asunto-osakeyhtiöihin liittyviin asioissa. Meidän jäsenet voi aina olla myös yhteydessä jäsenneuvontaan koskien asumisasioita. Näiden kaikkien yhteystiedot löytyvät meidän kotisivuilta. Ja sen lisäksi kannattaa seurata meidän kotisivuilta webinaarien ja opetusmateriaalien päivittäin. Suomen vuokranantajat tarjoaa puolestaan jäsenilleen maksutonta lakineuvontaa. Kaikki vuokrasuhteen aikana tarvittavat asiakirjamallit lakimiesten laatimina. Sen lisäksi meillä on paljon koulutuksia, webinaareja, oppaita löytyy jäsensivuilta. Ja tämän kaiken lisäksi niin löytyy myös ihan rahanarvoisia jäsenetuja. Että esimerkiksi luottotiedot saa tarkastettua halvemmalla meidän jäsenenä. Lisäksi voit olla yhteydessä Kilpailu- ja kuluttajaviraston kuluttajaneuvontaan ja aina viime kerrassa kuluttajariitalautakuntaan. Muistathan, että ennakoimalla muun muassa näitä tässä läpikäytyjä seikkoja etukäteen ja hyvällä vuoropuhelulla vuokranantajan ja vuokralaisen välillä, niin yleensä pystytään välttämään hyvinkin paljon näitä mahdollisia ongelmatilanteita. Suurin piirtein 1,5 miljoonaa ihmistä asuu vuokralla Suomessa ja suurin osa näistä vuokrasuhteista menee alusta loppuun asti täysin ilman mitään ongelmia. Onneksi näin. Näinpä. Kiitoksia, että katsoitte. Kiitos.